Jaasir, aloitetaan puheesta. Jäitkö kaipaamaan tästä Bidenin puheesta jotain? Kyllä se puhu oli mun mielestä käytännössä täydellinen. Siis tiivistettynähän sen sisältö oli viisi sanaa, jotka koko maailma halusi kuulla. Laukaisukoodit eivät ole enää Trumpilla. Trumphan ei itse ollut paikalla. Ää, eikö se aika poikkeuksellista, että väistyvä presidentti ei osallistu virkaanastuessa? No on, mutta kyllä Trump oli tavallaan läsnä, koska Trump on vähän niin kuin herpes. Kun se on kerran tullut, niin ei se ikinä lähde ihan kokonaan pois. Toki Trumpilla ja herpeksellä on myös eroja. Siis ennen bänniä Trump mellasti Twitterissä, kun taas herpes riehuu lähinnä Tinderissä. Tiedän. Op. Mitä tästä Trumpin presidenttikaudesta jäisitte käteen? No ainakin niin hillitön määrä hevon paskaa, että kukaan ei tiedä, mitä sillä pitäisi tehdä. Yle nimittäin kertoa, että lantaongelma pahenee, hevosen on joka paikka täynnä ja loppusijoitus teettää töitä. Ja tämä on oikeasti aika iso ongelma, vaikka aika paljon skeidaa saatiin sijoitettua rokote vasta sille keskustelupalstoille. No mitä sille lopulle lannalle sitten voisi tehdä? Tämän viikon suuri uutinenhan on se, että Renni Harlin ohjaa uuden komissaario Palmu elokuva. Ja mä kuulin, että elokuvat kaasua komissaario Palmu ja votkaa komissaario Palmu saa jatkoosan paskaa komissaario Palmu. Mutta ilmeisesti muitakin ideoita kakan hävittämiseksi on, koska Iltalehti kysyy toiveikkaasti, söisitkö vessan pöntöstä? Ja vastaus on, että en mielellään. Mutta jos vaihtoehtona on lisää Trumpia, niin ehdottomasti. Mutta ei kai kukaan nyt tollasta tosissaan ehdota. No kyllähän ihmisille ehdotetaan vasten mielisempiäkin asioita, niin kuin levinreissua korona-aikaan tai Sinimustan liikkeen kuntavaaliehdokkuutta. Okei, okay, mutta miten tämä liittyy virkaanastujaisiin tai presidentteihin? No, mä kuulin, että Trump jätti Bidenille valkoiseen talon kirjeen, jossa on pari WC-ruokailuvinkkiä. Ensinnäkin WC Raikasti kannattaa kuulemma poistaa, koska siitä jää Big Mackiin ikävä sivumaku. Ja toisekseen annoskateuden välttämiseksi kannattaa jatkossakin valita ennemmin Pekingin ankka kuin WC Ankka.